Climate change is clearly observed as the melting of the continental glaciers and the temperature and sea level rise. We the people know what climate change is, what does it mean, and where is it currently expected to lead. Consequences are catastrophic. Why are we not doing enough to prevent it? As has been said, many small acts together form one large entity. Switch off the lights, recycle, use flea markets and public transport. Climate change is a man-made problem which only the people themselves can try to solve. Ilmaston muuttuminen on selvästi havaittavissa mannerjäätiköiden sulamisesta ja lämpötilan sekä merenpinnan noususta. Me, ihmiset, tiedämme, mikä ilmastonmuutos on, mitä se tarkoittaa ja mihin se näillä näkymin tulee johtamaan. Seuraukset ovat katastrofaaliset. Miksemme kuitenkaan tee tarpeeksi estääksemme sen? Kuten on usein sanottu, monta pientä tekoa yhdessä muodostavat yhden suuren kokonaisuuden, niin tässäkin. Valojen sammuttamisella, kierrättämisellä, kirpputorien käytöllä ja joukkoliikenteen suosimisella on merkitystä. Ilmastonmuutos on ihmisen itse aiheuttava ongelma, jota vain ihmiset itse pystyvät päättäväisyydellään pyrkiä korjaamaan.